Moi tyypit, Tänään terve! pelataan Minecraftiin. Tänään pelataan normaalia worldia. Tänään pelataan multiplayeria. multiplayeria. Nähdään, miten tää meiltä sujuu. Ihan Nytten tuossa että mcwackles.com. meneekö tää hyvin vai ei? Joo, joten se on sen tää Pitäis löytää. IP. Mulla olisi teille kysymys tyyli, että jos te tiedätte jonkun Survival Island seedin, jonkun ihan hyvän, tai ihan vaan Survival Island online pelin, joten se on online, missä muutkin tyypit pelaa, niin voitteko pistää sen IP:n tai sitten seedin siitä, kun mä haluaisin niinku päästä pelaamaan muiden kahta Survival Islandia, mutta kun en mä tiedä nyt mitään IP:tä, niin vaan vaikeampaa. Joten se olisi kiva, jos te vähän helppaisitte ja lähettäisitte jonkun IP:n tai seedin. Joten mä voisin mennä trollaamaan. Meneeköhän se? Mitenköhän spawniin pääsi? No, se on kauankohan, montakohan niinku achievementtia mulla tällä hetkellä on? Täällä nähdään. Kohta. Nyt. Joten achievementsi. Tämähän on siis hot topic, delicious fish, on a rail. Joten toi Dennishan on siis getting an upgrade, Vikress Monster Hunter, to strike, Cow Tripper. Joo. Joten kunnon vauhti päällä. Oli. I'm flying in the air. Joten nyt päästiin johonkin vähän niin kuin kivempaan paikkaan. Nähdään miten aloitetaan tää eläminen. Joten nähdään. Oho, mitäs täältä? Siinä on koodi. Tämähän on vähän jännä. Häh? Mitä? Aika siisti niinkö talo. Ei täällä oikein nyt oo mitään löytää. Tästähän siis voisi tulla mun talo. Siinä meni kaikki strikki. Joten mun nälkä. Ei se haittaa. Jälkeen vaan matkaa. Okei, tosta on pakko kyllä ottaa noi hiilet. Pistetään vähän. Voisi tehdä jonkun hienon paremmaksi. Ei dirt. Mutta jotain hienon näköistä. Uuden pikki. Vaikka tuohon aika tämmönen. Tämmönen, joka hämmästyttää kaikki tyypit. Minkä asti tällä pärjätään? Tämmönen. Tosta. Tonne. Vähän kiveäkin taidetaan tonne. No näin. Vähän redstonea. Joo. Joten käy jossain kaupassa. Tämähän on siis tosi hauska peli. Tämä siitä Minecrafti. Pitää kokeilla. Se on tästä kerran F-homes. Se on siis mun faction home. Sitten jatketaan matkaa. Nähdään, että onks meillä redstone. On tossa redstone. Tuollahan on tommonen niinku kiva puu. Oho. Näyttää aika lupaavalta. Uimaa sitten. Ja että tämmösen on tehty. Uijaa ja katsotaan mihin päästään. Ei se haittaa. Ihan hieno se on. Sitten me tarvitaan myös vettä, vesiämpäri. Hei, tuo. Me tarvitaan savea. Ehkä käydä, onko meillä vesiämpäriä? Ei. Ainakin on 13 ironia. Kouliakin on täällä. Hoplaa ja vähän lisää.
Mä skippaan sen ajan, kun toi sulattaa sitten moro. Joo, terve. Anteeksi, että mä skipannut kun mulla lagibugitti silleen, että se jonkun takia ei suostunut lataa niitä, kun mä kävin tuolla vessassa. Ja mä suljin tän, niin silti se ei suostunut niinku sulattaa niitä sillä aikaa. Mutta se nyt ei haittaa, otetaan vain ne. Sieltä sulaa 3. Ja 4. Tehdään 1 ämpäri. Joo, tästä tulee vaikuttava teos. On ihan kiva saari. Tai siis maa ennemminkin. Ämpäri vettä. Noin, nyt kun on ämpärissä vettäkin, niin voidaan mennä tekemään sitä loppuun vaikuttavaa teosta. Niin. Mitäköhän siitä tulee näyttää? Se oli hieno hyppe. Joo. Nähdään, että miten tää meidän juttu etenee. Seköhän se oli. Ei ihan. Suoraan tästä. Täällä on sitä nyt ollaan. Täällä. Ei tässä ole vielä kleitä. Clay. Tää mun tää se uusiksi. Ahaa, siellä. Noniin. Nyt kun se löytyy, sä vaan pistät tähän. Tai joku muu vaikuttava teos. Saa sitä kohta takan sitten. No, pistät tolleen. Kääk. Noin. Toimi. Pistä, kato. Näppäis vähän lakas. Kun se toinen. Paljonkohan tästä saa kleitä? Joten tää on oikein vielä yksi kai. Nähdään miten tää. Hui! Pitää vielä ottaa yksi. Teköhän se saisi silleen hienosti tasaiseksi. Joten vielä pistetään aina siihen kohtaan, mikä on savihankin on aika tärkeä, jos haluat tehdä varmaan siitä sitten ton takan tai jonkun semmoinen. Eli vielä tarvitsee tuonne. Kohtaan meillä on 64. On valmis. Nyt on 64. Nyt kun se on tuon 4 yli 64, joten sä pistät sinne. Onkohan muu? Mitäköhän voisi tehdä 72 ja pistäkää 1 blok tohon päälle. Noin. Silloin viidakko. Viidakko on. Sen tulee sitten vaan lagi tässä serverissä. Let's go to viidakko. Noin, pistetään yhden. Kanjoni. Tämähän on siis aika jännä juttu, mitä mä nyt teen. Tuolla mä voisin kylläkin käydä. Hui. Lehtiä. Otin melkein lehmän tänne. Joo, oi vitsi. Airenia. Hui. Wow. Tuon voi tehdä myös laavalla ton saman jutun tossa. Kivipikki. Ja hypätään. Me hyppäämme seikkailuun. Se vaan näyttää vähän valovasammalta silloin, jos Hidas se on seikkailu. laavaa. Mut mä otin nyt vettä, kun tää on online-serveri, niin tossa. Tää oikein löydä niin. Ai niin, ja siitä pitää tehdä vielä toinenkin kerros. Pistä tänne. Tää pitää tehdä joku pari kerrosta tätä juttua. Onks 8 airenia. Milloin vaikeustasolla tää on? 5. No mutta pimeä luola. Minäpäs ylös. Noin.
Nähdään seuraavassa jaksossa. Moro! Pitää vaan painaa. Onko sitä kestänyt? No, nähdään seuraavassa jaksossa.